Maire oli hoitanut muita kättärillä koko duuniaikansa. Nähnyt kuinka synnytään ja delataan. Kuinka huonosti gimmoja kohdellaan. Maire oli yksin kasvattanut ja kouluttanut oman likkansa. Vapaa böönä ei alentunut miehen palvelijaksi. Maire bunkkasi hakiksessa. Hän oli onnistunut pihistämään liksastaan snadisti hyvien päivien varalle. Maire huolehti kondiksestaan, kävi leffassa ja teatterissa. Treffasi frendejään juttiksessa. Vapaa nainen nautti vapaudestaan. Kukaan ei ollut Mairelle arvokkaampi kuin joku toinen. Kukaan ei syntynyt pahana. Vertaistaan voi rakastaa. Alfa-urokset, golfarit ja siitossonnit eivät olleet hänen koiraitaan. Humanisteja jäi haaviin yhä harvemmin. Elämän alkuun saattaminen on iisimpää kuin sen ylläpitäminen.